Kettu tuolla järvenrannan pellolla. Se on nyt ollut joka aamu. Siellä on myyriä varmaan, että ei se siellä muuten olisi. Se on tänne viherkesanto pelto, niin kuin apila ja heinä. Ei paljon ole, kun ei kuulo ja haju. Kyllä se sieltä muutama varmaan saa, kun se siellä. Aha, nyt. Ei saanut syöksyssä. Niillä on kolos siellä maalle, ei se pääs. On vielä vähän hämy, kun kello 9 ja aurinko ei ole vielä noussut. Lintulaudalla on vähän vilskettä, kun on pakkasta 17. Ei kaurat tarkelvat, aurinkokukansiemenen menee, mutta aha, sieltä kettu tuli näytillä. Se on nyt joka päivä aamu käynyt. Kyllä se siitä aisit saa välillä, tai äskenkin saada. Paksuskunnossa ja aurinko nousussa, kiikasta päin. Siellä on Kokemäen joelta nousee tuommoinen höyrypilvi, niin se nostaa tuohon semmoisen hieno suiht. Sieltä aurinko nousee. 17 astetta pakkasta. Sunnuntai aamu, 5. päivä, itsenäisyyspäivä aatto. Se aurinko yli 1 000 000 kertaa suurempi kuin maapallo. Ja se on kaukana, 150 miljoonaa kilometriä. Valo tulee sieltä 8 minuuttia. Kuvaan täällä olohuoneessa verhos siinä. Ja nyt sai hiire. Älä kävel mihinkään. Aika pian se söi. Kokonaisen siitä vaan. Kauan se siinä oli. Kyllä nappas. Kolmi jalka maassa vai yksi pidetä ilmassa. Aha, siellä oli jotta valmiina. Se peittä, siinä oli joku varasto. Se on aina kolmella jalalla se, kun se seisoo, niin se on lämpempi sitten jalalla. Siellä kettu, aurinko nousi. Siinä on vahva haloilmiö. Siellä on itätuulta ja joesta noussut kosteut ylös ja nyt se sataa alas tän, vaikka täysin pilvetöntä. Niin sieltä tulee pakkas huurretta sata alas ja se tekee tämmöisen haloilmiön. Se on niin kuin
aurinko on tuolla vasemmalla kiikan päällä ja se on niin kuin sateenkaari, mutta väärällä puolella. Aurinkon puolella. Aika harvinainen ilmiö, mutta tässä se on, kun tuo, se on joesta noussut, sula joki, niin sieltä noussut kosteut ja siitä joku 7 kilometriä jokkematka ja se on, tuuli on sieltä päin ja se nyt se sataa alas täällä. 17 astetta pakkasta. Ei joka vuosikaan, mutta kyllä on muutaman kerran kuvannutkin. Se on 45 asteen kulmas aurinko nähden tuo hurre pilvi. Aika iso ja komias. Tuolla on todennäköisesti on toisella puolella samanlainen. Mutta se on nyt, kun tuossa on järven pää tuossa kohta, niin on tästä kilometrin verran ton, missä se on voimakkaimmillaan. Lapisoja on ollut muutaman kerran. Pallaksellakin oli tämmöinen kerran. Jerisjärveltä nousi höyry. Tässä on kova liikenne, kun siinä on linnu käyvä syömässä tuossa lintulaudalla. Ja kettu on tuolla pellolla. Se on meidän luomupelto ja ulkoistettu myyrä. Poisto. Oho. Ketulle. Siinä on tyrni. Tarkentaa niihin tyrni. Kyllä sai. Joo. Nyt on kuvahankin tullut 2 ja kyllä varmaan enempi saanut. On se hyvä. Haloilmiö jatkuu vaan. Tässä nyt mä zoomaan, niin näkeekö. Sieltä tulee tätä kideet. Höyrykide. Nyt tuli harakka tuohon. Harakan tekee mieltä tuohon lintu. Pikkulintu paikalla, mutta se on niin arka, ettei se. Aha, siihen tuli toinen. Niillä on ihan reviiri. Kuka määrä. On kyllä aika erikoinen kuva harakka ja haloilmiö tämä pakkaslume, huurteen sataminen ja aurinko on noussut ja se on kyllä harvinaisen voimakas, en ole nähnyt, mutta ei tämmöistä, joki on täysin sula vielä ja se niin kuin lähentyy vaan tuohon ja on aika erikoinen. En muista ikään näin komia. Siinä zoomaan tuohon, niin näkee ne kiteet, kun sataa alas. Kyllä ne pikkulinnu on aika kovin, kun ne on 17 astetta pakasta ja siinä vaan syödä aurinkoa, kuka siemeni, niin ne on nyt sinitiässä ja mulla on semmoinen ripatosako. Siinä on semmoinen pien kolo. Ei se, no niin. Kolo tuossa, että se saa se siemenen siihen koloon ja siitä on hyvä ottaa sitten. Varpaa pakka paleltumaan, oi voi. Siihen nyt tuolta oli tiennyt. Kyllä se hyvin toimii tämä minun systeemi. Varpaa paljon. Äkki uusi ja taas. Se on oppinut hyödyntämään.
Ei se ole siellä Kolossa, se on tuossa vieressä. Ei ole, vähän vaan. Sitten se puttuu. Kyllä se nyt syö siitä. Sitten puttu maahan ja siellä on sitten toisessa syö. Sieltä valmiiksi pienennetty. Alo siirtyy tietysti, kun aurinko siirtyy sivuun, niin tämä alo menee tietysti edellä suhteessa 45 astetta. On voimakas. Ne on muutenkin poikkeuksellinen säätila, ei tämmöistä ollut ikä, että olisi näin kova pakane eikä ole lunta. Järvikin jääty rupeaa olemaan pian 20 senttiä. Huomenna itsenäisyyspäivä, niin huomenna on varmaan 20 senttiä. Itsenäisyyspäivä aatto. On korona-aika, ei ole itsenäisyyspäivän juhliakaan. Siinä on haloilmiö. Nyt aurinko on noussut. Puoli tuntia aika kiikasta päin. Ja kaakosta suurin piirtein. Ja joesta noussut höyryä. Ja nyt se laskeutuu tän 7 kilometriä Kiimäjärven kylää meidän parvekkeelle. Kuvaan päin aurinko suora. Kahden puolen on niin kuin sateenkaari, mutta tätä sanotaan haloilmiöksi. Kun sateenkaari on niin kuin, että aurinko on selkäpuolella ja paistaa sateeseen, niin sitten tulee tämmöinen. Mutta tämä on tämmöinen aika harvinainen, ei ole joka vuosi, mä muistin ikä näin hyvä. Se on vahva. Se on semmoista pakkaslumikidettä, kun sataa. Sitten tässä on. Se on ainakin tunni ollut meidän luomupellolla. Se on ulkoistettu tämä myyrähomma ketulle. Taas sai hiiren. Se on monta. Mä olen kuvannutkin kolmannen, että kyllä se on paljon enempi saa paksuuskunnossa. Kyllä ketusta hyöttykin on. Se on tuolla. Siinä on 5 hehtaari tämmöinen järvirantapelto. Se oli jo 20 vuotta luomulla. Järvi jäätyy kovaa vauhtia. Ei ole lunta kuin 2 senttiä, ettei se jarruta jäätymistä. Aurinko noussut aika ylhäällä kiikan päällä. Joesta nousee höyry ja se sataa tän. Täällä on tuo toinen haloilmiön puolikas. Siinä on mettä taustalla, tumma mettä, niin näkyy se. Tässä on tämä maamme laulu kaide. Siinä on nuotit. Vaijeri ja sitten siinä on 60 senttiä korkea nuoti. Maamme laulu. Laitoin eilen YouTubeen ohjelma ja sitä on kovasti katsottu. Harvinaisen paljon kuvattava. Siellä kettu on hommissa. Taitaa ruveta väsymään. Kyllä on syönyt. Mä olen kuvannutkin ainakin 3 saanut ja varmaan puolta enempi. Joskus se sai tuosta kotopellosta niin paljon, että ei. Mutta silti se metsästä, vaikka ei se
jaksat syödä, kun oli paljon hiiri. Siinä näkee tämä höyry on tiivistynyt tämmöiseksi lumikiteeksi ja nyt se sataa tätä alas, aurinko paistaa suoraan päin sitä itsenäisyyspäivän aatto. Harvinainen haloilmiö. Siellä on kettu, johon hommis. Se on luomupelttu ja se hakee hiiriä ja myyriä. Se on ainakin kolme olen kuvannutkin, kun se saanut. Nyt on vissi vatta täynnä. Menepä. Se on joka aamu käynyt syömässä siinä. Aha, kyllä nappas. Todennäköisesti se kätke ei jaksa syödä, kun veikataan ja on piilava. Kyllä otti. Oli joku pieni. Ja se kätki, se on se suus ja se kätki ja peittää sen tuohon. Niitä on siellä nyt sitten jo vaikka kuinka paljon. Luulen muistavas. Eli kyllä nyt on pitkäksi aika kettu näytillä, kun se on nyt jo pitkä aika sallistanut varasto. Siellä haloilmiö vaan on. Aha, tuuleviri käy hiukan. 17 astetta pakkasta ja tuuleviri irästä. Itsenäisyyspäivä aatto. Liputetaan jo kaiteella. Tässä on nämä maamme laulun nuotit. Aika hieno aamupäivä, kun kettusaalista ja haloilmiö ja selkeitä ja kylmää. Aamella on ollut nuotit kaiteessa ja sieltä takana haloilmiö ja aurinko noussut reilu tunti sitten. Harvinaista haloilmiötä. Itsenäisyyspäivän aatto. Siinä on tämä kaide, missä maamme laulu nuotit, osa näkyy tästä. Järvi taustalla. Kettu on saalistanut myyriä paljon. Tämä on erittäin harvinainen, ei kerran kymmenes vuodessa korkeintaan. Kettu saalistaa edelleen. Se on 2 tuntia ollut tuossa järvenrantapellossa. Se on paljon saanut hiiriä, myyriä. Ei se jaksa syödä, se piilottaa. On se tukevassa kunnossa. Ei ole nälkä eikä vilu. Vaikka 17 astetta pakkasta. Kuulo sillä varmaan ja haju. Ei kannata hiirtää. Myyrien tulla maan päältä paljon. Se on viikon verran siinä käynyt, tai voi enempikin on, mutta mä olen nähnyt. Että kyllä on paljon lähtenyt myyriä pois. Siinä mielessä hyödyllinen, mutta sitten se on välistä
vahinkollinen, kun se syö. Ei se tie noista suojelusäännöistä oikein. Kurjen poika se söi. Meidän lintulaudan takana pellolla on kettu ollut koko aamupäivä. Saalistanut myyriä. Ei jaksa syödä näpistä piiloon. Pahan päivän varaa. Pakasteinen sitova.